No hei! Tämä on tällainen pikainen kuulumisvideo, mitä en ole itse asiassa tehnyt pitkään aikaan, koska no ei tässä hirveästi turinoitavaa ole ollut. Joo, mä oon nyt tällainen happotrippihippi, koska olen menossa Adamsiin illalliselle. Olen menossa sinne ilmaiselle illalliselle tällaisen duunisysteemien kautta. Siihen olen tässä pitkin päivää varautunut. Oikeastaan pitkin ties kuinka pitkä aikaa, koska on ollut niin peaa, niin en ole voinut syödä mitään. Itse asiassa muista, milloin olisin viimeksi kunnon ateriaa syönyt. Että tässä tällaista pientä holokaustidieettiä niin sanotusti pidän yllä. Kesä tässä meneillään. En ole tehnyt kyllä yhtään mitään. Se on aina tämä perus, että ennen kesää silleen, tästä tulee paras kesä ikinä, minä aion seikkailla ja golfata ja tavata presidentin ja kiertää maailman ja löytää uuden luolaston jostain ja kiivetä Mount Everestillä. Ja sit sitä vaan kaivaa nenää jossain kotona. Että on taas tällaista. Mulla oli itse asiassa, mun tällainen rantailu-uimailu-juttu on ollut hyvin identtinen viime kesän kanssa, koska viime kesänä mä kävin ekaa kertaa uimassa joskus toukokuussa baarin jälkeen Eiran rannassa. Hirveän hyvä idea. Ja sitten kävin 2 kertaa niin kuin Hietsussa ja toisella kerralla lännös uin. Ja sitten tänä kesänä kävin Eiran rannassa ennen niin kuin virallisesti kesän alkua. Oliko se vielä kesä? En mä muista. Kuitenkin kylmässä vedessä nopeasti dippauduin ja baarin jälkeen tämäkin. Ja sitten Hietsussa 2 kertaa, toisella kerralla vähän uin. Että tää on aika uhkaavasti mennä siihen suuntaan, että se jää tähän. Tosin mun pitäisi mennä tonne Vöndelle mökkeilöön kavereiden kanssa. Pitäisi varmaan hoitaa sekin tässä, koska musta tuntuu, että nää lämpimät kelit ei hirveän pitkään kestä. Se nyt oikeesti täällä on... Siis mä olin tossa... Sitten viikon alussa mä oon ollut, tai siis mä oon ollut tällä viikolla vaan niinku sisällä tyyli, että mä en oo käynyt ulkona missään. Niin sit kun mä menin ulos, niin sit, siis ei vittu, sitä on oikeesti kuuma. Mä unohdin, että tällaisia helteitäkin voi olla. Että mä oon nytkin ihan, siis mä vaan sulan tänne. Et en mä tiedä näkyykö se kameralle, mutta mä näytän enemmän semmoselta Indiana Jonesin leffan lopussa niinku olevalta natsilta tai jotain. Ja oikeesti vittu, soijat valuu ja mitään vielä. Mitäs muuta mä oon tänä kesänä tehnyt? Olin siellä Aviciin keikalla jossain välissä. Päästiin sinne ilmaiseksi, niin käytiin katsomaan, mutta sit siellä satoi niin paljon, niin sit me ei voitu olla siellä hirveän pitkään, harmi vain, koska se oli ihan hyvät jytinät. Mutta vielä paremmat jytinät oli Huoratronissa, missä olin tossa muutama viikko sitten. Onko sit 2 viikkoa, en mä muista jotain kuitenkin. Se oli Sirkuksessa ja siellä Tannerta tamppasin niin sanotusti. Mä oon teipannut tästä mun iPhone, mutta nyt taas sillä, että mä en näe monta minuuttia tää kestää, niin mä en yhtään tiedä, onko mä palvettanut tässä silleen 5 tuntia. Okei, mun on pakko lopettaa. Mä lopetan tämän videon tällaiseen, kuka tunnistaa. Mä halusin tehdä tässä kangaskassin tai jotain, mutta kun mä en oikein tiedä, mitä sellaisen voi tehdä. Mutta joo, ei mulla muuta. Adieu. Ehkä minun kohtaloni on elää elämäni rottanaa.